Olemme täällä Ahvenisen punaisella talolla. Tulin tänne aamulla tuolta metsästä. Minä olen metsänhenki Aava. Minä aina liikun näillä paikoilla, missä tiedän, että lapsia tulee. Minä luulen, että tänä päivänä tulee tänne talolle paljon lapsia, kilttiä lapsia. Ja sitten minä näin täällä semmoisen punaisen hahmon vilahtelevan tuolla talon kulman takana. Ja minäpäs menin äkkiä hänen luokseen ja kysyin, että kukas tämä punainen on täällä, joka vilahtelee. Kerroppas täällä, että mikä sinä olet ja mitä sinä täällä teet. Minä olen täti Punainen. Minä toivon kaikille hyvää, pelkkää hyvää ja iloista mieltä. Minulla on tällainen sauva tai tämmöinen taikasauva. Tässäkin on punainen nauha ja tahtoisin toivoa sinulle jotakin oikein hyvää. Enkelin siipien havinaa. Iloa, onnea syvää. Kiitos, täti Punainen. Se oli kauniisti sanottu. Ketä sinun kaverit ovat? No, täti Vihreä. Mutta hän on niin touhua täynnä, että hän vaan leipoo ja kahvia keitä. No, ketäs vielä? Olen kuullut, että joku vielä on. No, täti Sininen. Hän on kanssa aina keittiössä, että paistaa pullaa ja letuja. Tiedä, ja mä oon kuullut, että täällä nyt onko mannapuuro ja mehukeitto. Onko sitä keitetty tarpeeksi? No, mannapuuroa iso kattila ja mehukeittoa mustikasta. Sehän onkin se täti Sinisen väri. Sinne vaan kaikki lapset taas puuroa popsimaan. Eihän se ole palannut pohjaa. No, ei tietenkään. Sillähän sitähän sekoitetaan. Se on oikein hyvä. Ja nyt sitten vaan toivomme paljon lapsia tänne syömään. Kiitos, täti Punainen. Sitten täältä navetasta näyttää tulevan tämmönen kovin maalissa oleva ja harmaa pukuinen ja musta häntäinen. Ja sillä on punainen hame. Ja sitten sillä on semmoinen vaalea sydän tuossa vyötäröllä roikkuu, jossa on kaksi pientä hiiren kuvaa. Kerrotaas, katsotaas vähän, kuka täältä tulee. Kuka sinä olet? Minä olen Elviira Kotihiiri. Elviira Kotihiiri, oletko sinä Punaisen talon kotihiiri? Kyllä. Jaa, ja sinulla on tämmöinen mukava hamonen päällä. Se on ihan talon värinen punainen hame. Kyllä, se on minun juhlahame. Olet laittanut juhlahameen päälle juhlan kunniaksi, kun täällä on tänään lasten juhlapäivä. Aivan. Oletko sinä ihan yksin täällä vai onko sulla ketään kaveria? No, Nuuska Muikkunen on tuossa vieressä ja täti Punainen vähän eteenpäin. Ja onko minun oma kaveri Elmeri on niin arka, että Elmeri ei ole nyt tässä. Missä Elmeri on? Elmeri on perunakuopassa piilossa. Mitä varten Elmeri on perunakuopassa? Elmerin korvat eivät kestä tällaisia ääniä. Miten sille korville tapahtuu, jos se näkee paljon lapsia ja paljon meteliä? Korvat eivät halua kuulla kaikkia juttuja, mutta häntä alkaa tärisemään, kun sitä niin pelottaa. Vapiseeko se kovasti? Älyttömästi. Oi, ja korvat heiluu ja häntä vapisee ja koko Elmeri pelkää. Siksikö se meni perunakuoppaan? Niin, sinne ei kuulu niin kovasti äänet kaikki. No, miten se on, Elviira? Mä oon kuullut, että saa pelottaa joku. Mikä se on? No, ne on ne kissat. Kissat? Ootko sä kysynyt lapsilta, onko täällä kissoja? Ne on luvannut, että täällä ei oo kissoja. Eikä loukkuja. Ei loukkuja, eikä kissoja. Sitten sä voit olla ihan rauhassa täällä ja maalata. Oletko sinä, mitä sä olet täällä maalannut? Niin, ollaan hännällä maalattu. Mitä kuvia olet? Oletko piiskan siimoja maalannut hännällä vai mitä olet maalannut? Lasten jalkojen kuvia ollaan maalattu ja käsien kuvia ja kasvomaalauksia ollaan tehty. Ja mihin te teette? Seinällekö niitä vai lattiaan vai kattoon? No, kasvomaalauksia tehdään kasvoihin, mutta muita tehdään lakanalle. Niitä jalanjälkiä. Eikö lattiaan? Ei. Eikö kattoon? No, ei. Mm. No, mitä sitten? Sinulla on tuommoiset mustat pitkät viikset. Mitä sinä niillä tunnustelet? Kissojen hajuja kauhistelen. Eikä kissoja näy. Koska sä hait sen Elmerin sieltä perunakuopasta? Elmeri ei ennen huomista sieltä liiku. Niin, sitten teillä on kahdestaan täällä hauskaa huomenna, kun me kaikki muut menemme omaan kotiin. Voidaan me joskus tulla katsomaan teitä. Saako tulla? No, se on ensin kysyttävä Elmeriltä. Onko Elmeri sellainen? On. Kiitos, Elviira.
Kiitos Elvira. Terveisiä Elmerille. Joo, kiitos, kiitos. Sitten täällä on Nuuska Muikkunen. Nuuska Muikkunen on tullut kanssa sieltä järveltä päin. Mitä sinulla on mukanasi? Onko sinulla se haavi? Ei oo haavi. Onkin vaan on mukana. Miten toi ongen siima näyttää noin punaiselta? No se on erikoissiimaa, sillä saa vaan isoja kaloja. Missäs ne isot kalat on? Ei näy yhtään. Ne on tuolla repussa. Ja noin litereppu. Mitenkä se voi olla totta? Kyllä se vaan on totta. Näkyykö siellä lapsia siellä lammella? Olihan siellä paljon lapsia ja muumipeikkokin vilahti siellä. Miksi et tuonut niitä mukana tänne, kun meillä on sitä mannapuuroa? Ne oli niin innostunut olemaan siellä lammen rannalla ja tutkivat kaiken näköisiä kasveja ynnä muuta. Ja oliko muurahaisia? Oli iso muurahaiskeko ja siellä oli vilskettä. Touhua riitä. Miksi sinulla mun Nuuskamuikkunen on tommonen sulka tuolla hatussa? Satuin löytämään tuolta metästä kävellessäni. On, kenelläs on tommosia sulkia? Tämä varmaankin on harakan sulka. Harakan sulka? Miten se harakka on tiputtanut sulkansa? Se aina vaihtaa välillä niitä sulkia. Se on hyvä, että sinä otit harakan sulan talteen. Sitten täällä on, minä näen, että punainen vannehame täällä vaan heilahtelee, kun joku pikkuinen ja kiukkuinen menee tuossa harjan kanssa edestakaisin, kun täällä on vettä tullut vähän pisaroitsenut aamupäivällä, niin kysytäänpäs tältä pikkuiselta ja punaiselta ja kiukkuiselta, että kuka tämä on? Kerrotkos, tuletkos lähemmäksi ja kerrot täällä, että kuka sinä olet? No minä olen Pikkumyy, minä tulin sieltä Muumilaaksosta, mutta on se vaan kumma, että itse joutuu koko ajan siivoamaan. Kukaan muu ei siivoa täällä. Ei me voida mitään, kun sitä vettä vaan tuli tuossa aamupäivällä. Sitten me huomattiin, että täällä pikkuinen ja punainen liikkuu harjan kanssa. Mitä sinä teit? No siivosin tietysti, kun mitään ei tapahdu, jos ei itse ryhdy toimeen. Se on hyvä, että sinä olet ollut noin ahkerana. Se on meille silmän ilo, kun sinun hame, punainen vanne hame heilahtaa tuossa lavalla ja vesi vaan lentää ja pisarat pirskoo, kun sinä sitä vettä harjalla lakaiset. Eikö se lopu koskaan? No, ei tunnu loppuvan, mutta onneksi täällä on näitä pikkuapulaisia aika paljon, niin laitanpa ne kaikki lapset toimeen seuraavan kuuron sattuessa. Se on hyvä, että sinä osaat ohjelmoida tänne meille uutta ohjelmaa, Pikkumyy. Mitäs muuta sä aiot jatkossa tehdä? Äsken puhaltelin vähän noita saippua kuplia, mutta nyt tekis mieli kyllä lähteä katsomaan vähän tätä paloautoa. Se on kyllä aika kiinnostavaa, että siellä on kuulemma oikein paljon vettä. Saiskohan siellä suihkun? Ei sinne kaikkia lapsia oteta mukaan, ei lapsia eikä varsinkaan kiukkuisia Pikkumyytä, että sinne pitää mennä ihan kilttinä. Ja harjakin täytyy jättää ulkopuolelle. Minäpä kuulinkin jutun, että sieltä saa karkkia. Karkkia? Syökö Pikkumyy karkkia? Joo, mustia karkkeja Pikkumyy tykkää niistä. Miltä ne maistuu? Salmiakki. Salmiakki karkkia. Saako sitä toisetkin syödä? No jos tutustuu paloautoon, niin sitten siinä tapauksessa. Entäs ne hampaat, jos tulee mustia reikiä mustista karkeista? No sitten pitää pestä hyvin hampaat. Tietysti. Nyt se tulee taas kiukkuseksi. Päästetään se pois. Mene sinne paloautolle tai mene vaikka lakasemaan tai toivon meille kaikille hyvää auringonpaistetta. Kamalaa päivän jatkoa. Hei hei!